Tässä on minun tämmönen harrastepeli matkailu ajoneuvoyhdistelmä, että veturina on vuosimallin 67 kupla, jonka kone on pikkusen muutettu, ja sitten tuolla takana tulee tuommoinen hollantilaisvalmisteinen Otten-merkkinen matkailuvaunu vuodelta 64. Millä tavalla tämä yhdistelmä on sinulle päätynyt? No, tämä auto tuli hommattua Kajaanista vuonna 2011. Tämä oli semmoinen, oli hiottu maalit pois ja ruostetta oli ihan tarpeeksi, että sitten semmoinen puolentoista vuoden, kahden vuoden projekti siitä sitten tuli. Ja tämä on ollut nyt sitten keväästä 2014 ajossa ja on jonkin verran päästy reissaamaan sitten ilman tuota kärryä jo. Tuossa takana on upeassa kunnossa oleva asuntovaunu, liki 60-vuotias. Mistä se löytyy? Se löytyy Ruotsista sitten tuossa toissa vuonna. Mietittiin, että tähän jotain voisi. Kyllästyttiin joka kerta tuolla pistämään telttaa kasaan ja purkamaan sitä aamulla, että siihen meni niin paljon aikaa, että ajateltiin, että tuossa olisi pikkusen helpompi keino sitten majoittua reissussa. No, yhdistelmällä ei ole vielä hirveästi päästy reissaan, kun se nyt on vasta sen vajaan 2 vuotta ollut, mutta autolla on käyty 15 maassa ja kauimmaiset reissut on Italiassa, Venetsiassa, Kardajärvellä on käyty vuonna 17 ja vuonna 19 käytiin sitten Sveitsin Zürichissä mutka ja sitten Englannissa ajettiin 4 päivää väärää puolta ja tämmöistä reissua on tehty, mutta tämän kärryn kanssa nyt on käyty Ahvenanmaalla ja sitten on Pohjanlahti on kierretty viime kesänä, että ajettiin tuosta Haaparannasta Ruotsiin ja sitten ajettiin Ruotsin rannikkoa pitkin melkein Tukholmaan asti.